Seuraavana aamuna rakas halusi luistelemaan. Ei ole kyllä ihan minun leipilaji, mutta kai sitä pitää lähteä. Eikö ole mukavaa tää luistelu? On tosi mukavaa. Ja sit hieronnan kautta kylpylää. Ai että kyllä kelepaa. Kyllä nyt maistus juoma. Kävisitkö meille ottaa reiskapulta? Kyllä rakas. Terve. Moi. Pari kuohuvaa. Joo, kiitos. Hei, mitä sun nykyisin kuuluu? Tosi Kiva hyvä, nähdä. tosi hyvä. Tosi Kenen kanssa hyvä. oot lähtenyt tänne? Tässä on Reiska. Tässä Terve on Reiska. entinen työkaveri. Tutustuttiin työmatkalla. No todellakin tutustuttiin. No mut hei, ei mitään. Mä lähden tänne avantoon. Pitäkää te hauskaa. Heippa! No mene sinä avaantoon. Täällä on ihana ja romanttista. Kylläkin näkee. Vai semmonen avantouimari siellä. Tietysti sinua varten mitä täällä on. Kyllä mä virkistin. Varpaan kärkiä virkisti. Mä lähden avantoon. Näytetäis pojalle, miten sitä avannossa käy. Oi saata. Tää on vaan mielenpeliä. No mutta mitäs peliä se tuolla on? Tosi meille kun mä, kylmä vesi, saa vaan hormonit hyrrää ja kropan käyntiin. Minun pitää varmaan mennä saunaan. Mene hyvä mies, sieltä sankosta tulee lämmintä vettä. Se taisikin olla järviä vettä. Niin mihin mä jäin?